En voi levittää siipiäni. Jonkun pitäisi tehdä jotain! Aivan, tämä ei voi jatkua näin. Totisesti. Nuo ovat viisaita sanoja. Pitäisikö me laittaa mustaa vai sinistä? No ihan vanhemman maan mukaan. Löytyykö vähän ottaa lisää sinistä tähän? Onpa se tiukasta ja korkkia. Oh! Ei! Eikö se yhtään minne se meni? Tässä meni rikki. Ei vitsi! Au! Ei tullut ole tilaa edes löytää mitään. Se oli jo purunut. Ei se voinut kauas mennä. Ei jumala, se on varmaan tippu tänne laatikon sisään. No, mutta täällä on näitä putkia niin paljon. Mitä, onko se kissa siellä putkessa? Hei, terve! Hyvää päivää. Tulisin etsimään noita rupesin vähän niinku noita tujuja sauhuja kestäviä nasseja, jos tiedostais olemassa. Nasseja? No toki, oota ihan pieni hetki, niin mä haen tosta noin meidän varastolta. Joo, selvä. Mä voisin lähteä keittiöön hakemaan vähän sipsejä. Okei. Ai sipsuja, no okei. Okay. Joo, mä voin keskeyttää sipsa aikaa. Ollaan ihan pian. Joo. Hei tyypit! Sori, et kesti. Me aloitettiin jo toinen peli ja sit kolmaskin peli ja me oikeastaan kyllästytään jo tähän näin, et voitaisko lopettaa?